Harjausmenetelmän on todettu olevan tehokkain ilmastointikanavien puhdistusmenetelmä. Pressovac-laitteiston pääkomponentit ovat harjauslaite, alipaineistaja ja suodatinyksikkö. Kanava koko määrää käytettävän puhdistuslaitteiston koon. Pressovac-puhdistusmenetelmä perustuu voimakkaaseen harjamoottoriin, joka pyörittää kanavassa kuljetettavaa harjaa. Pyörimissuunnan vaihtaminen tehostaa harjausta ja auttaa harjan liikkumista kanavassa. Pyörimissuunnan automaattinen vaihtaminen antaa harjalle myös sivuttaisliikkeen, jolloin suurten suorakaidekanavien keskialue tulee myös puhdistetuksi. Harjamoottorin voima saadaan joko kompressorista tai pienempien laitteiden omasta sähkömoottorista. Irronnut lika imetään alipaineistajan tuottamalla voimakkaalla ilmavirralla suodatinyksikköön. Paineilmatoimisen harjamoottorin pyörimissuuntaa voidaan vaihtaa automaattisesti. Tämä Pressovacin patentoima menetelmä auttaa puhdistamaan sekä pyöreät kanavat että vaikeapääsyiset suorakädekanavat jopa silloinkin, kun kanavan keskellä on tukisauvoja. Harja irroittaa lian ja pölyn kanavan pinnalta. Alipaineistajan voimakas ilmavirta siirtää pölyn ja lian suodatinyksikköön. Pressovac-laitteita on käytetty vaativien kohteiden puhdistamisessa jo yli 20 vuotta. Eräs näistä käyttäjistä on Ilmastointi Salminen Oy Porista. Ja täytyy sanoa, että se on kyllä innet. Se on tosiaan sieltä saakka työllistänyt ja edelleen on, jos katsotaan työlistaa, niin aika mittava jono niitä töitä, mitä pitää tehdä ja saadaan tehdä. Ja siitä saakka se on työllistänyt meillä 2-4 henkilöä. Meillä on tällä hetkellä 2 laitteet, eli me pystymme tätä hommaa viemään eteenpäin ja montaa kohdetta hoitamaan niin kuin samanaikaisesti. Pressovac-harjausyksikkö koostuu harjaa pyörittävästä moottorista, joka on pienissä laitteissa sähkömoottori ja suurissa puhdistuslaitteissa paineilmamoottori sekä letku- tai akselikelasta. Laitekoosta riippuen harja saadaan työnnettyä perille jopa yli 30 metriä pitkään kanavaan. Moottorien ohjaaminen tapahtuu kelayksikön säätimistä tai lisävarusteena saatavalla kaukosäätimellä. Keskitysjalasto on myös lisävaruste, jolla harja keskitetään isoissa pyörökanavissa. Tällöin myös kanavan yläpinta tulee puhdistetuksi hyvin. Matalien suorakaidekanavien puhdistukseen voidaan käyttää lisävarusteena saatavaa kulmavaihdetta ja kaksoisharjaa. Harjat pyörivät tällöin kanavan suuntaisesti. Kevytrakenteisten alumiinisten tai muovisten sekä pienten kanavien puhdistamiseen Pressovac tarjoaa erittäin joustavan taipuisa akselin. Käyttövoima saadaan akkupurakoneesta. Harjausmenetelmä sopii kuivan pölyn ja lian irroittamiseen. Kovettunutta likaa varten voidaan käyttää kovempia harjalaatuja. Harjan tulee olla riittävän suuri kanavan läpimittaan nähden. Harjan taakse on hyvä asentaa tukilevy, joka auttaa ohjaamaan alipaineistajan ilmavirran harjauskohtaan. Samalla tukilevy keskittää harjan kanavassa. Sähkötoimisen Pressovac-harjausyksikön harjausmoottori on asennettu kelayksikköön. Pyörimisnopeutta voidaan säätää portaattomasti ja pyörimissuunta voidaan vaihtaa. Ohjaus voidaan suorittaa myös lisävarusteena toimitettavalla kaukosäätimellä. Tämä harjausyksikkö sopii keskisuurten pyörökanavien puhdistamiseen. Puhdistettavassa kanavassa tulee olla riittävä ilmavirtaus, jotta lika saadaan siirrettyä suodatinyksikköön. Alipaineistajan ilmavirta ohjataan puhdistettavaan kanavaan sulkemalla muut kanavan osat.
Sulkeminen voidaan tehdä useilla eri tavoilla: sulkupalloilla, peittämällä pääteelimet, sulkemalla palopellit tai säätöpellit. Säätöpeltien ja pääteelinten käsittelyn yhteydessä tulee aina muistaa merkitä säätöarvo, johon säätö on asetettu, jotta se voidaan asettaa alkuperäiseen arvoonsa puhdistustyön päätyttyä. Pressovac-alipaineistajia on useita eri kokoja. Niistä pienimmät toimivat 230 voltin jännitteellä ja ne on tarkoitettu pienille kanaville. Tehokkaimmat alipaineistajat tarvitsevat 3-vaihevirran ja ne on tarkoitettu käytettäväksi suurten kanavien puhdistukseen. Alipaineistaja liitetään kanaviston ja suodatin yksikön väliin taipuisalla haitariletkulla. Alipaineistajan ja suotimen välissä ei saa olla ilmavuotoja, josta likainen ilma pääsisi sisätiloihin. Kanavista irronnut pöly ja lika kerätään suodatin yksikköön. Pressovac-suodatin yksiköitä on 2 kokoa. Pienempää suodatin yksikköä on helppo siirtää ahtaissa paikoissa ja se on tarkoitettu käytettäväksi yhdessä pienempien alipaineistajien kanssa. Suurempaa suodatin yksikköä tulee käyttää isojen alipaineistajien kanssa, jotta suodattimet eivät vaurioidu. Suodatin yksikkö käsittää esisuotimen ja tehokkaan hienosuotimen. Yksikköön voidaan asentaa myös aktiivihiilisuotimet tai absoluuttisuotimet. Suodatin yksikkö on helppo avata ja sulkea ja suodattimen vaihtoasento estää pölyn leviämisen pusseista. Suodatin yksiköstä tuleva ilma johdetaan ulos rakennuksesta joko haitariletkulla tai pussikalvoputkella. Suodattimien täyttöasteen tarkkailua varten yksikkö on varustettu paineeromittarilla. Pienten kanavien harjauksessa voidaan käyttää taipuisakselia, jonka voimanlähteenä käytetään porakonetta. Akselipituuksia on useita ja niitä voidaan tarvittaessa jatkaa liittämällä niitä toisiinsa. Akselin taipuisuus valitaan puhdistettavan kanavatyypin mukaan. Ennen puhdistustyön aloittamista on tarpeen tehdä puhdistussuunnitelma. Kanavapiirustuksia voidaan selkeyttää värittämällä tulo- ja poistoilmakanavat eri väreillä. Piirustukset saattavat olla vanhentuneita, joten suunnitelma on aina viimeisteltävä työmaalla. Kanavat voidaan tarkastaa ja dokumentoida ennen työn aloittamista ja työn aikana Pressovac-videokameralla. Puhdistustyön lähtökohtana on edetä niin, että kanavista irronnut lika voidaan kerätä suodatin yksikköön. Tavallisesti tämä tehdään siten, että valitaan alipaineistajan liitospaikka ja puhdistustyö aloitetaan kaukaisimmasta kanavan osasta kohti alipaineistajaa. Poistoilmakanavien puhdistuksessa voidaan hyödyntää ilmanvaihtojärjestelmän omia suodattimia ja poistopuhallinta. Yleensä huolto- eli puhdistusluukkuja ei ole riittävästi, vaan niitä joudutaan tekemään työn edetessä. Venttiilit ja pääteelimet puhdistetaan joko paineilmalla tai pesemällä. Keittiön rasvakanavien puhdistukseen voidaan joutua käyttämään erikoistyömenetelmiä ja rasvakolia. Lopuksi puhdistetaan ilmanvaihtokoneen lämmönvaihtimet ja puhaltimet. Vaihdetaan suodattimet ja tarkastetaan mahdolliset kiilahihnat. Kun ilmanvaihtojärjestelmä on käynnistetty, tarkastetaan sen toimivuus ja säädetään ilmanmäärät piirustusten
tai tilaajan määrittämiin arvoihin.